Herra, me kiitämme siitä, että me saamme olla tänä iltana sinun sanasi äärellä Jumalan kansana. Kiitämme siitä, että sinä olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Kiitämme siitä, että sinun sanassasi on ihmeellinen, uudesti synnyttävä, elävä voima. Kiitämme siitä, että tänä iltana vielä saamme julistaa elämän sanoja. Herra, sinä olet tullut vapauttamaan vangittuja, niin kuin ystävät täällä lauloivat. Sinä olet tullut tälle maailmalle valkeudeksi ja vapauteaksi. Kiitos, että on toivoa, niin kuin laulussa sanottiin myöskin, on todellista toivoa, joka tulee sinun sanasi kautta meidän elämäämme. Herra, meissä itsessämme ei ole mitään toivoa, eikä tässä maailmassa myöskään, sen me tiedämme ja näemme. Mutta me katsomme tänä iltana sinuun, Jeesukseen, joka olet kaiken toivon lähde ja antaja ja elämän lähde. Aamen, aamen. Kun olen nyt täällä Keravalla ollut muutaman kerran puhumassa, niin onkohan tämä kolmas kerta, että nyt aina vähän niin kuin lisääntyy tämä porukka tässä. Se on ainakin myönteistä ja sanottanutko niin, että mulle tämä Kerava ehkä ei ole ihan kaikista helpoin paikka jostain määrätyssyistä, mutta kun joka kerta kun olen tullut tänne, niin Herran henki on minulle sanonut, että ei minun tarvitse niihin katsoa näihin lukumääriin eikä kuinka monta täällä on läsnä, vaan siihen mitä hän haluaa tehdä ja siihen mitä hänen sanansa puhuu. Ja minä, kun jokainen varmaan Herran palvelija jossakin määrityssä tilanteessa elämänsä aikana on kokenut, jotka ovat saaneet kutsun Jumalalta, Jumalan valtakunnan työhön, niin on tullut sellaisia aikoja, että on puhuttu kiville ja kannoille ja puille tuolla metsässä huudettu. Minullakin on ollut sellaisia aikoja, jolloin ei ole tosiaan kuulijakunta ollut ketään muuta kuin luonto tai tällainen omassa yksinäisyydessä siellä tai kodissa tai missä tahansa. Ja sitten kun on tullut vaan yhtäkkiä tuollainen inspiraatio, niin on alkanut siellä tulemaan näitä saarnoja, näitä puheita. Ja aivan niin kuin Pyhä Henki on antanut niitä ja sillä lailla. Ja tietenkin on hyvä, että jos on kuulijoita myöskin. Muistan vuosia sitten, kun erään Vesa Jäskeläisen kanssa, evankelista Toirinen kanssa, ja hänen isänsä Jäskeläinen, Veikko Jäskeläinen, ja hän on nyt jo Herran luona oikein tämmöinen vanhan kansan profeetta, Herran mies, vietiin jollekin pikkukylille sitten telttaa kesäaikaa, ja siellä on yhtään kuulijaa kuin me vaan, kolmestaan Vesa, minä ja sitten Veikko. Mutta Veikko ei siitä yhtään välittänyt, että hän oli hilannut kovainisen sinne korkealle kuusen latvaan, ja sitten kun me alettiin pitämään, niin hän aloitti niin kuin siellä olisi ollut 10 000 kuulijaa hänen edessään, sellaisessa uskon hengessä. Jäskeläisen Veikko puhui ja lauloi ja julisti Jumalan sanaa. Ja sitten me siellä Vesan kanssa myöskin, ja sitten jälkeenpäin saatiin kuulla, että se kovainisesta oli koko kilometrien päähän, että kyllä siellä kuulijakuntaa oli kuitenkin. Vai että meillä ei tule katsoa näkyväisiä, vaan näkymättömiä, ja uskossa toimia, uskossa julistaa, uskossa elää. Uskon kautta meidät on myöskin pelastettu. Uskon kautta me olemme saaneet syntimme anteeksi. Uskon kautta meidät on vanhurskautettu. Meidät on julistettu syyttömäksi. Uskon kautta me olemme tulleet tähän asemaan. Ei sen tähden, että me olisimme sitä itse saavuttaneet, vaan meidän Herramme on avannut uskon kautta meille oven, ja siitä olemme saaneet tulla sisään, niin kuin sisar täällä ihanasti todisti. Ja sen tähden me olemme tässä asemassa tänä iltana. Ja se on vahva ja luja perustus, joka ei voi järkkyä. Tässä maailmassa, tänä päivänä kun me eletään, niin me nähdään niin monet lukemattomat asiat järkkyvät meidän silmien edessä ja me korviemme kuulen. On paljon asioita, jotka voivat järkyttää ja masentaa ihmisiä. Eikä vähintään myöskään meidän lapsiamme ja läheisiämme, meidän sukulaisiamme ja omaisiamme.
Nyt haluan lukea jotakin, mitä sain sydämelleni lähtökohtana Efesolaiskirje, 6. luku. Ja otetaan täältä muutama jae näin. Täällä sanotaan, että lapset, olkaa vanhemmillenne kuuliaiset Herrassa, sillä se on oikein. Kunnioita isäsi ja äitiäsi, tämä on ensimmäinen käsky, jota seuraa lupaus, että menestyisit ja kauan eläisit maan päällä. Ja te isät, älkää kiihottako lapsianne vihaan, vaan kasvattakaa heitä Herran kurissa ja nuhteessa. Tämä alue ei suinkaan ole mikään helppo alue. Kun ajattelemme, mitä tässä Efesolaisille kirjoitetaan, että lasten tulisi olla vanhemmille kuulijaisia sekä alistua sitten Jumalaan ja sitten sen jälkeen, kun me sen teemme, niin sitten on myöskin tämmöinen kehoitus, kunnioita isäsi ja äitiäsi. Ja sitten myöskin isille sanotaan, miksei myöskin äidille, älkää kiihottako lapsianne vihaan. Ja nämä ovat tällaisia käskymuodossa olevia asioita, jotka tuntuvat, että ne on niin kuin jossain määrin tänä päivänä aivan niin kuin unohdettuja arvoja, unohdettuja asioita. Mäkin on monenlaista tällaista tottelemattomuutta. Mäkin olen elänyt silloin 60-luvun, 70-luvun, jolloin oikein nuoriso nousi kapinoitiin kaikkia auktoriteetteja vastaan, vanhempia vastaan, ja tuli niin sanottu uusi tämmöinen rakkauden, vallankumouden aalto tähän maailmaan, jolloin tuntui, että ne vanhat arvot, isät ja äidit ja Jumalan sanan kunnioitus ja tällainen niin kuin jäi toiselle alalle. Tuli kukkaas lapset, tuli seksuaaliset vallankumoukset ja vapaudet, jolloin saadaan tehdä mitä vaan välittämättä ollenkaan, mitä siitä seuraa. Ja kuitenkin Raamattu puhuu siitä, että meidän tulisi kunnioittaa. Täällä sanotaan, että olla vanhemmille kuuliaiset Herrassa, sillä se on oikein. Mutta tuntuu, että tämä asia, jos mikä on, että se mikä on oikein, se mitä Jumalan sana sanoo, että se menee tosi vaikeasti perille. Se on aivan niin kuin heitetty selän taakse, siitä ei välitetä, ne on vanha-aikaisia arvoja, anta niitä olla. Kyllä me itse tiedetään paremmin, mitä me halutaan elämältä ja me valitsemme omat tiemme ja omat polkumme. Mutta sitten kun kuluu vuosia ja kuluu aikoja ja mitä vanhemmaksi kasvetaan, jos me olemme heittäneet vanhempien kallisarvoiset neuvot ja sanat selkämme taakse, niin voi olla, että me löydämme itsemme niin kaukana hakoteillä ja niin onnettomassa tilassa, että siitä palaaminen on tosi vaikeaa sen jälkeen. Vanhempien kunnioitus, isän ja äidin kunnioitus on suuri asia. Raamattu kehottaa sen tekemään. Kyllä monet sitä noudattavat ja tekevät, mutta minä muistan, kun me asumme Ruotsissa, nuoruuteni vietin siellä ja sitten kun olimme Suomesta muuttaneet sinne, niin meillä oli tämmöiset perhehartaudet. Isä aina otti Raamatun illalla ja koko meitä 9 lasta, niin kaikki koko katras sinne kerättiin ja sitten hän luki sanaa ja rukoiltiin ja ehkä joku laulunpätkäkin siinä sitten tuollaisista niistä vanhan kansan herramme tulee laulukirjo, mitä liet, onko se niitä enää olemassakaan sellaisia kirjoja tänä aikana, niin sitten laulettiin siellä ja meillä oli hyvä olla, turvallista oli mennä nukkumaan illalla, kun isä ja äiti oli siunannut meitä lapset. Mutta sitten tuli aika, kun mentiin kouluun siellä, ruotsalaisen kouluun ja muuta, niin no, eihän se sitten enää, jos oikein nämä arvot sitten sillä lailla enää kiinnostaneet määrätyssä iässä. Vaikka oli aikoja, jolloin kun me olimme juosseet poikien kanssa timppään liilo, mun veljet kilometrin kaupalla, että päästään Maranatta seurakuntaan kuuntelemaan Herran sanaa ja
ruotsalaisia nuoria miehiä, Samuelssonia ja muita tällaisia, Kurt ja Roland, jotka tulivat sinne laulamaan. Se oli hyvä aika, se oli jotenkin turvallista ja kaunista aikaa. Mutta sitten tuli aika, jolloin alkoi tämmöinen kapinointi, ja eihän se, mitä faija sanoo, ei se sille enää merkin mitään. Ja mäkin muutin aika nuorena pois kotoa, ja jollakin tavalla niin kuin kylmentyi rakkaus siihen, mitä oli kuullut Jumalan sanasta ja vanhempien sanaa. Ja tuli tottelemattomuustilalle, tuli kapinointi, tuli halu tehdä, mikä itse näki oikeaksi, ja lähteä kulkea sitä tietä eteenpäin. Okei, meni aikoja, meni vuosia. Isäni aina ja äitini olivat polvillaan ja rukoilivat meidän lasten puolesta, pyysivät Jumalan varjelusta ja siunausta. Tuli aika, jolloin me aloittiin kaljettelemaan, tuli sitten aika, jolloin Amerikasta tuli nämä LSD:t ja muut huumeet sinne, ja mun kaverit alkoi niitäkin kokeilemaan, ja broiditkin vähän liimaa ja muuta, ja mä seurasin sitä kaikkea vähän kauhistuneena ja pelkäsin, että tohon mä en ainakaan halua lähteä mukaan. Ja Jumala varjeli sitten kyllä muita aineita, mutta en näitä en lähtenyt käyttämään. Ja se monenlaisia asioita alkoi tapahtumaan, kun me rupesimme kapinoimaan. Ja me rupesimme tottelemattomaksi, niin kuin voi sanoa näin. Okei, sitten kun tuli nämä ruotsalaiset kaverit siihen, ja meillä oli semmoista vähän jengittelyä, Timppakin mun nuorempi veli, minusta nuorempi veli oli Kettingiimin johtaja, siinä voi olla, että olette Timonäristä kuullut erilaisia uutisia, ja tähän siihen aikaan, se oli sitä, kun me oltiin nuoria, ja silloin sitten, kun kävivät pojatkin, kävi katsoa sitä Helvetin enkelit -elokuvaa, niin sitten menivät sitten seuraavana päivänä rautakauppaan, ja sieltä sitten Kettingiä, joka ne osti 0,5 metriä, ja niillä sitten tapeltiin ruotsalaisia vastaan, joo. Vähän semmoista jengi juttua, ja kyllä siellä oli monenlaisia vaaratilanteita, mutta aina, kun me tulimme illalla, mäkin muistan, kun me joskus tultiin Timpa ja Nipan kanssa, niin parvikkeita kämmittiin sinne sisään sitten, että isä ja äiti näkisi, että nyt on pojat tullut vähän niin kuin omilta matkoiltaan. Mutta mikä oli sellainen, joka pysäytti aina? Muistan sen, kun tultiin sitten hiljaa, yritti mennä omaan huoneen, yritettiin mennä, niin äiti oli olohuoneen sohvan vieressä polvilla rukoilemassa. Ei sanonut mitään, mutta osoitti omilla teoillansa. Itkien kyynelissään siellä. Kerrankin sanoin meille lapsille ja meille pojille, kun me oltiin tällaisessa vaiheessa elämässämme, että muistakaa sitten pojat, että Jumala on antanut minulle varmuuden, että te tulette kaikki pelastumaan eräänä päivänä. Tällaisen sanan sanoin. Ja niin on käynyt. Jokainen meistä veljeksestä, meitä on 4 veljeä, on 18-vuotiaana olemme tulleet uskoon. Yksikään meistä ei ole päässyt tuon rajan yli. Erkki ja sitten minä ja Nipa ja Timppa, 18-vuotiaana Jumala on ottanut kiinni. Mutta oli aikoja, kun yksikin kaveri tuli sitten siellä, kun ruotsalainen kaveri erään sunta-aamuna tuli hakemaan meitä sitten tuollaisella Opel Capitan autolla. Ja nyt vain lähdetään ailemaan, ja meitä oli varmaan 7 tai 8 tai siinä autossa. Ja mä muistan, kun mä istun siellä takana, Timo ja Niilo oli mun broidit mukana. Ja lähti ajamaan tämä kaveri sitten, se veti sillä 120. Se halusi näyttää tietenkin meille, että... Mutta hän oli rapulassa, tai oliko vielä... Hän oli varmaan ottanut miestä väkevämpää. Ja jotenkin vaistosin siinä, kun se auto kiitää niin lujaa tuolta mutkasta tietä, että jotakin nyt tulee tapahtumaan, jotakin vakavaa. Ja yhtäkkiä sitten siinä mutkassa, kun hän vetelee tuolla Opelilla 120, niin se ryöstäytyy irti hänen hallinnastaan ja menee tällä tavalla siellä ja auto lentää 3 kertaa ulos tieltä sinne tiepuolen, ja siellä vähän matkan päässä on 2 tuommoista oikein tuommoista sementtipylvästä jotakin, niin tiedättekö, että se meni se auto juuri niiden pylväiden välistä, ei osunut siihen toiseen pylväiseen. Jos näin olisi käynyt, niin meitä varmasti ei olisi enää närhimmäksi. Mutta mä uskon, että Jumala näki, Jumala varjeli, oli
vanhemmat, jotka rukoilivat meidän puolesta. Kapinointi jatkui määrättyjä aikoja ja etenkin päin, mutta Jumalan armo Kristuksessa nosti, perään kuulutti meitä, kutsui meitä takaisin isän ja äidin uskoon. Ja näin se tapahtui, niin kuin mä jo sanoin teille. Mutta sitten kun mäkin tulin uskoon, niin sitten sen jälkeen Herra alkoi mulle puhumaan siitä, että mä olen kapinoinut, lähtenyt katkerana pois kotoa. Lähdin sitten sinne tuonne Keski-Ruotsin, tuonne Eskisynän kaupunkiin. Sitten menin lastenuorten psykiatriselle työhön ja niin poispäin. Mutta isän kanssa oli mennyt välit poikki sen tähden, koska se oli vähän niin kuin vanhanaikaista. Se hänen kontrolloiti meidän mielestämme ja näin. Että, mutta sitten mun tulin uskoon. Raamattuopistolla ollessani Jumala puhui minulle, että minun pitää kirjoittaa isälle kirje. Ja niin kirjoitin ja sanoin siinä, kysyin häneltä, voitko isä antaa anteeksi, että mä olen ollut kapinoinut sinua vastaan ja sillä tavalla tottelematon. Ja sieltä tuli kaunis vastaus, että totta kai poikani, olen antanut kaiken jo ajat sitten anteeksi. Kiitos Jumalalle. Herra voi vaikuttaa tällaista meidän elämässämme. Mutta sitten on myöskin tämä toinen puoli olemassa tässä näin, että isille ja äidille, älkää kiihoitako lapsianne vihaan, vaan kasvattakaa heitä Herran kurissa ja nuhteessa. Me voimme kasvattajina myöskin tehdä virheitä näillä alueilla. Me voimme kiihoittaa omia lapsiamme vihaan. Tämän päivän sukupolven huuto, voisi sanoa oikeastaan on, että onko perheissä enää keskinäistä kunnioitusta, onko rauhaa, vai jotenkin uutiset kertovat siitä, kuinka meidän lapsemme voivat niin pahoin. Tänä päivänä huostaan otetaan Helsingissäkin niin paljon lapsia kodeista, että se on jotenkin käsittämätöntä. Jotakin on rikkoutunut perustavaa laatua olevaa, on rikkoutunut kodeissa, joka tulisi olla sellainen perusyksikkö, joka Jumala on asettanut yhteiskunnassa aivan kuin pilariksi, tukipylväiksi. Niin tuntuu, että nämä arvot kaikki tuolta ylhäältä muutetaan nämä lait ja aika on muuttunut, että niitä ei kunnioiteta ja sen seurauksena meidän jälkipolvemme voi erittäin pahoin. Ne voivat pahoin. Tässä ei ole kysymys syyllistämisestä, ei kenenkään kuin sormella osoittamisesta, mutta Raamattu sanoo näin, että lasten tulee kunnioittaa, totella olla alamaisia Herralle ja vanhemmille, ja isien ja äitien tulee myöskin kasvattaa oikealla tavalla, ei kiihoittaa vihaa. Me voimme aloittaa joskus ja aloitammekin väärästä päästä, kontrolloimalla, nuhtelemalla ja aina vaan lyömällä sitä arkaa lasta, joka muutenkin jo kokee, että hän on niin eksyksissä tänä aikana. Minut on herättänyt henkilökohtaisesti viime vuosina tässä maassa tapahtuvat surmateot, järkyttävät asiat, mitä saamme jo silloin tällöin aina lukea uutisista. En ole voinut nukkua, kun tuossa lähellä, missä minä asuin, niin eräs nuori kaveri surmattiin julmalla ja raaalla tavalla. Ja tänä päivänä joku nuori tyttö, ihan muutama päivä sitten jossakin tuolla Oulun korkeudessa, menee sinne koululuokasta jonnekin sinne huoneeseen, ei tiedetä vielä syitä, ei ole viranomaiset antaneet ja tuo noin 13-14-vuotias tyttö päättää päivänsä siellä. Ja koko koulu on järkytyksen vallassa. Miksi näin? Miksi tämmöistä tapahtuu? Turvattomuus on äärettömän suuri tänä päivänä meidän kansamme keskellä. Tuntuu, että ei ole toivoa. Ja ihmiset etsivät jostakin, jotakin etsitään. Ja sitten sieluvihollinen, josta Raamattu sanoo, on tullut tuhoamaan ja tappamaan ja murhaamaan, tulee ja eksyttää.
Ja vielä meidän päättäjämme tekee sellaisia lakeja, jotka sotivat niin voimakkaasti tervettä järkeä vastaan, maalaisjärkeä vastaan ja Jumalan sanan autoriteettia vastaan. Meidän lapsemme, meidän nuorisomme määrätietoisesti lakien voimalla tai uusien lakien voimalla viedään harhaan. Ja tässä on vanhemmilla suuri vastuu, kasvattajilla suuri vastuu, päättäjillä suuri vastuu, millä tavalla me annamme mennä vaan. Tuntuu siltä, että taas suvaitsevaisuus, että kaikki pitää vaan hyväksyä ja kaikki pitää sallia rakkauden nimissä, niin antaa mennä. Yhteiskunta hajoaa. Järkyttäviä asioita tapahtuu meidän ympärillämme. Kuka ottaa vastuun tästä kaikesta? Kuka ottaa vastuun? Jumala on antanut meille oman sanansa sitä varten, että kun me tottelemme ja kuuntelemme, mitä Herra puhuu sanassansa, niin me voisimme saada sen siunauksen, joka täällä annettiin. Kun me kunnioitamme vanhempiamme niin, että sinä kauan eläisit ja menestyisit kaikessa. Tänä päivänä kapinointi, tottelemattomuus ja tämmöinen katkera mielen laatu ja toisten syytteleminen, törkeä käyttäytyminen tuolla noin julkisessa sanassa ja tuota noin Facebookissa ja noissa kaikissa, se on mennyt jo niin pitkälle, että kuka sen voi pysäyttää? Kuka voi pysäyttää tämän tulvan, joka tuntuu vain enemmän, vaan väärään suuntaan ja johtamaan pois totuudesta, pois valkeudesta, jonka Isä Jumala ja Jumalan sana on antanut meille. Mitä varten meillä on annettu Jumalan sana? Sitä varten, kun että sitä saataisiin tallata, se saataisiin polkea jopa meidän päättäjimme taholta. Ja jos joku sitä haluaa noudattaa ja totuutta esille tuoda, niin hänet häväistään. Ja suurin piirtein niin kuin kirosana melkein on jo monien suomalaisen suussa se, että jos joku kunnioittaa Jumalan sanaa ja sitä, mitä siellä on kirjoitettu ja haluaa niitä arvoja tuoda esille, niin hänet heitetään melkein sinne niin kuin roskakasaan sellaisena tai vanhanaikaisena, mitä ei enää tarvita. Mutta minä haluaisin sanoa sinulle, ystäväni, joka kuuntelee tätä puhetta tänä iltana, että on olemassa vanhurskas, oikeudenmielinen ja totuuden Jumala, joka välittää vielä meistä. Ja koska hän välittää meistä, niin hän on antanut meille sanansa sitä varten, että kun me siihen vanhemme toivomme, siihen uskomme ja teemme sen mukaan, mitä Raamattu sanoo, niin meidän elämämme tulee silloin. Meidän maamme kohtalo voi kääntyä vieläkin. Voi tulla uusi aika, voi tulla siunauksen ja herätyksen aika, mutta se ei tule ihan noin vaan. Se ei tule, jos me emme maksa hintaa ennen kaikkea me, jotka olemme Jumalan lapsia. Sillä tuomio tulee alkaa Herran huoneesta, niin sanoo sana. Siis meistä, jotka olemme jo tulleet valkeuteen, meistä, jotka tiedämme, mitä Raamattu sanoo. Meidän vastuumme tänä aikana on mennä polvillemme, niin kuin minun isäni äitinti. Etsikää ensin Herraa, etsimään häntä tosissaan, nöyrtymään hänen edessänsä ja tekemään täyttä totta sen suhteessa, mitä Jumalan sana sanoo. Ja sen jälkeen meillä on kanttia sanoa myös toisille, lähimmäisille. Ja tämä ei ole lakia. Eikä sellaista, mä en halua sillä tavalla tuoda, vaan rakkaudessa totuutta noudattaen, niin kuin Jumalan sana sanoo. Millä tavalla sitten voidaan hankkia tämä, niin kuin täällä sanottiin, tämä isän ja äidin kunnioittaminen ja tällä tavalla. Me voidaan se menettää myöskin hyvin helposti. Me voimme sen menettää, kyllä, me tiedämme sen. Mutta Raamattu puhuu aamuksessa myöskin siitä, että kun
Daavidin sortunut maja on siellä olemassa. Sen puhutaan siitä, kuinka Jumala ennalleen asettaa Daavidin sortuneen majan. Kautta vanhan testamentin, niin tiedämme, niin aina kun Israelin kuninkaat tekivät sitä, mikä on oikein Jumala edessä, ja kunnioittivat, mitä profeetat sanoivat heille, tottelivat ja tekivät sen mukaan, niin tuli valtava siunaus koko Israelin kansan ylle, Jumalan kansan ylle. Mutta sitten kun he poikkesivat ja alkoivat palvelemaan epäjumalia ja rakentamaan niille kaiken maailman näitä patsaita, näitä niin kuin siellä Mooseksenkin aikana, kultainen vasikka ja muuta, niin heti sen jälkeen katkesi tuo siunaus ja tuli kirous sen tilalle, mitä Jumala olisi halunnut heille antaa. Poikkesivat omille teilleen, omien mielihalujensa mukaan. He kunnioittivat, he eivät kunnioittaneet enää luojaansa, vaan luotua enemmän kuin luojaansa. Niin sanoo meille Jumalan sana. Ja sitten kun Aamos puhuu tästä, että kuitenkin Jumala suuressa armossaan antoi tulla uuden ajan sen kautta, että kun ihmiset kääntyivät ja nöyrtyivät Herran edessä, niin Herra voi nostaa Daavidin sortuneen maja, nostaa kansan uudelleen, kohottaa siihen asemaan, joka heille kuuluu, kunnia-asemaan. Näitä kunnia-arvoja ja kunnia-asioita, niin tänä päivänä ne ovat aika harvinaisia, ikävä kyllä. Kaikki se, mikä on tuommoista rietosta ja vierasta ja kaikki se, kaikki sitä kunnioitetaan, sitä ei toitottaa joka kanava, televisiokanavat, kaikki kirjoitukset, aikalehdet, nämä niin kuin Helsingin Sanomat, muun muassa monet muutkin, niin kirjoittavat ainoastaan negatiivisia ja aivan niin kuin pilkataan jollakin tavalla, niin aika kevyesti otetaan näitä asioita. Mutta haluaisin sanoa sen, että Herran silmä katselee meidän maatamme, jotta näkemiltä. Herra etsii ja Pyhä Henki etsii, löytyykö vielä niitä, jotka haluavat olla tosissaan muurin aukossa ja rukoilla. Löytyykö niitä vanhurskaita, jotka vielä kohottavat kätensä Jumalan puoleen ja etsivät totuutta ja haluavat olla itsekin totuuden pylväitä. Jos me emme sitä tee, jos Jumala ei löydä sitä, niin mikä kohtaa meidän maatamme? Mikä kohtaa Eurooppaa? Tänä päivänä, kun olette lukeneet ja kuulenneet uutisia, niin tuollaisia synkiä, uhkaavia viestejä kuuluu eri puolille. Benny Hinn, Jumalan palvelija, näki muutama vuosi sitten, että synkät pilvet tulevat Euroopan ylle yhtäkkiä. Myrskyiset, synkät pilvet tulevat. Ja me tiedämme, että näin voi käydä, mutta Jumala voi armossaan vielä käyttää meidän kansamme kohtalon ja Euroopan kohtalon. Mutta jos ihmiset eivät nöyry Jumalan väkevän käden alla, eivätkä tee täyttä totta ja parannusta Herran kasvojen edessä, niin voi olla, että Jumala sallii tulla sen myrskyn sen tähden, että hän kuitenkin rakastaa ihmistä niin paljon, että jos ei ihminen hyvyydellä, sillä hyvällä ajalla, etsikkoajalla ymmärrä omaa parastaan, kääntyä pois jumalattomuudesta ja syntistä, niin Jumala antaa tulla joskus vaikeita aikoja. En ole mikään Tuomi on profeetta, mutta sen Jumalan sana näyttää myöskin, että näin voi käydä. Ja se on varoittavaa. Varoittavaa. Niin monet maat ovat kokeneet sen yhtäkkiä. Illalla ovat vielä rauhassa menneet nukkumaan. Seuraavana aamuna voi tapahtua jotakin täysin yllättävää, kun on tullut vihan aseet ja ovat valloittaneet heidän. Jumala antako armoa meille. Minä uskon kuitenkin vielä tänäkin iltana siihen, että Jumala Pyhän Henkensä kautta herättelee nyt erikoisesti kansansa
meitä, jotka kuulumme Jumalan kansaan, seurakuntaansa, hän antaa pyhän henkensä kautta tulla sellaisen hätähuudan ja antaa pyhän henkensä kautta tulla sellaisen hengen voitelun ja voiman laskeutua, että jotakin uutta alkaa tapahtumaan. Ei meillä tarvitse näitä synkkiä kuvia jäädä katselemaan, koska Herra elää. Jeesus on noussut ylös ja hän vaikuttaa seurakuntansa keskellä tänä päivänä. Ja me olemme aseita hänen kädessään. Sinä olet ase ja minä olen ase. Ja kun Jumala voitelee meidät, niin sitten ihmiset tulevat meidän luoksemme ja kysyvät, että mikä ja mistä teillä on tuo auktoriteetti, mistä teillä on tuo voima. On ollut monia ihania asioita viime aikoina alkanut tapahtumaan myöskin eri paikoissa, vähän olen liikunut eri seurakunnissa tai näissä ryhmissä, niin Herra on vastannut rukoukseen, on alkanut parantamaan sairaita ja nostamaan jalkeille ihan toivottomista olosuhteista. Kyllä, Jeesus on vieläkin sama. Ja sen tähden me saamme toivoa. Sen tähden me saamme uskoa, mitä Herra tekee. Mä luen vielä täältä Malakiasta. Muistamme sen, kuinka tämä asia, missä minä nyt sitten aloitin puhumaan lapsien ja vanhempien välisistä suhteista, niin täällä sanotaan näin myöskin, että katso, minä lähetän teille profeetta Elian ennen kuin tulee Herran päivä, se suuri ja peljättävä. Ja hän on kääntävä jälleen isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet heidän isiensä puoleen, että minä tulisi ja löisi maata, vihkisi sitä tuhon omaksi. On se lohduttava, että Herra voi kääntää lasten sydämet isien puoleen ja päinvastoin. Kyllä se on. Minä olen itse kokenut sen omassa elämässäni, kuinka Jumala teki sen. Se tuntui, että oli vuosia, jolloin ei ollut mitään tällaista yhteyttä lasten kanssa. Oli mennyt sellaisella tavalla. Kunnes Jumala sitten lähetti minut tänne Suomeen takaisin. Mä olin ollut Virossa ja Ruotsissa välillä opiskelemassa siellä Göteborgissa. Ja Virossa sitten asuin 2-3 vuotta. Olin siellä vähän tekemässä TV-ohjelmia ja niin poispäin. Koko ajan myöskin hengellisiä ja hengittömiä molempia. Mutta sitten kun Herra toi minut tänne takaisin, niin alkoi korjaantumaan suhteet minun lasteni kanssa. Se on Jumalan suurta armoa. Se ei tule niin kuin Manulle illallinen, sen voisin kyllä sanoa. Se ei tule aina niin helposti. Jos on jotakin rikkoutunut lasten isän ja äidin välisessä suhteessa, se ei tule niin helpolla. Mutta Jumala armossa se kääntää meidän kohtalomme. Ja sitten se kunnioitus, vanhempien ja lasten välinen kunnioitus, Se ei tule sillä tavalla ihan itsestään. Se tavallaan, niin kuin, onkohan oikea sana sanoa, että se ansaitaan. Se ansaitaan sillä, että me osoitamme rakkautta lapsiemme kohtaan tai päinvastoin. Jumala alkoi minulle näyttämään, kuinka minä olen laiminlyönyt rakkauden lakia. Sitten kun aloin osoittamaan rakkautta käytännössä, ei millään tavalla niin kuin käskysanan kautta, vaan käytännössä tekojen kautta palvelemaan, ottamaan huomioon lapsien tarpeet. Ensimmäisenä ensimmäinen on minun lapseni. Ne, jotka Herra on minulle antanut, niin niistä pitää huolen ja osoittaa rakkautta käytännössä. No nuori poikani, 17-vuotias, sanoi, Stefan-niminen, sanoi mulle, että millä tavalla se, siis niin hänkin alkoi sitten näin niin osoittamaan tätä. Meillä on niin lämpimät hyvät välit tänä päivänä, mä olin kiitollinen Herralle. Siitä se on Jumalan armoteko ja armoteko. Ei, kerran kun mä olin tuolla elämässä autolla sitten, noin, ja siitä oli nuori poika siellä tien vieressä. Olin ajanut jo ohi ja Herra sanoi mulle, että meppäs takaisin, Sakari, että sä voi niin. Hän kyyhötti siinä ja sitten kun tulin takaisin, niin vielä samassa asennossa kyyhötti siinä nuori kaveri tien vieressä, niin pysähdyi hänen luo ja sanoi, mikä sulla on. Se oli niin sammunut, oli niin paljon vetänyt, en tiedä mitä, että hän ei tuskin pysty puhumaan. Sitten kysyi, että mikä on sun osoite.
ja otin hänet autooni siihen vierelleni ja vein hänet kotiinsa sitten ja siinä muutama sanaa sitten Jumalan rakkaudessa tuolle nuorelle kaverille. Niitä on niin paljon tällaisia. Sitten kun mä puhuin tämän asian Stefanille myöhemmin jossain vaiheessa, niin hän sanoi vaan, että faija, kyllä sä olet hyvä faija. Hän niin kuin ymmärsi sen. Tämä laupias samarialaisen vertauksesta, että me emme voi jättää, kun me näemme hädässä olevia läheisiä, me nuoria tai vanhempiakin ihmisiä. Me voi jättää heitä tien puolelle, vaan me pysähdymme, menemme, me autamme, me nostamme heitä. Ei auta moittiminen tänä päivänä, vaan nostaminen. Jumala on kutsunut meitä rakkauden välikappaleena palvelemaan, ei palveltavaksi, vaan palvelemaan läheisiämme, omia läheisiämme ja kaikkia ihmisiä tietenkin, jotka ovat hädänalaisia. Ja niitä on niin paljon. Mutta tämä kylmä maailma aika koventaa ihmisen ja tekee sellaiseksi, että mieluummin kuljemme ohi se, antaa olla, ei se kosketa minua. Ei se kuulu minulle mennä tuohon väliin, tuollaiseen tilanteeseen. Mä voin ottaa sanoa jo aikaisemmin täällä, kuinka mullakin on siinä omassa, missä mä nyt asun, niin vieressä ihan oven takana asui ihmisiä, jotka todella tarvitsevat rakkautta. Ja Jumala on antanut mulle sen arvon. Kaikki muut haukkuvat heitä koko taloyhtiössä, mutta ne ovat, voi hyvänä aika, kun Jumalan rakkauden silmillä saa nähdä. Saa nähdä eri tavalla kuin inhimillisillä silmillä, tuomitsevilla silmillä, puukottavilla silmillä, tikarilla selkään iskevällä asenteella tänä päivänä. Mutta mikä voi sulattaa? Jumalan rakkaus Jeesuksessa Kristuksessa sulattaa meidät sille paikalle, että me näemme asemamme ja mihin meidät on kutsuttu. Myöskin siihen, että nämä ihmiset, tämä aika menee vaan eteenpäin. Mutta jos me emme ole totuuden julistajia Jumalan sanan puolesta, me kehoitamme, antakaa pelasta itsenne tästä nurjasta sukupolvesta. Se on meidän tehtävämme Jumalan lapsena. Kehoittaa, antakaa. Minkä tähden? Koska Jeesus antoi elämänsä koko ihmiskunnan. Hän antoi itsensä ristin puulle kuolemaan ja sovitti meidän syntimme, sovitti meidän sairautemme. Hän sovitti Daavidin sortuneen majan, särkyneet kodit. Hän sovitti koko ihmiskunnan syntivelä. Laitettiin hänen päällensä ristillä, että meillä rauha olisi ja hänen haavaissa kautta, mitä sanoo sana, me olemme parantuneet. Tänä iltana, jos sinä koet yksinäisyyttä tai olet menettänyt yhteyden lapsiisi tai läheisiisi, niin minä sanon sinulle yhden asian, että tulee Herran Jeesuksen luo. Tulee hänen luoksensa, se hänellä on paljon rakkautta, hänellä on paljon sääliä. Hänellä on anteeksi antanut sinua varten. Se on yksilöllinen tilaustyö vain sinua varten. Ja jos sinä hyväksyt sen, sä pääset kokemaan sen siunauksen. Sä pääset kokemaan sen valtavan vapauden. Sillä Jumalan sana sanoo, vapauteen Kristus vapautti meidät. Vapauteen. Älkää antako uudestaan sitoa. Tämä maailma sitoo, synti sitoo ja orjuuttaa. Mutta kun me tulemme Herran eteen ja sanomme, että Herra, tämän mä olen näin kurja, näin kauaksi pois poikennut syntinen ihminen. Millä sinä puolustat itseäsi kerran Jumalan kasvojen edessä, kun Raamattu puhuu siitä niin selvästi, että me olemme kerran hänen kasvojensa edessä. Me olemme siellä jokainen yksilönä. Millä me voimme sitten puolustaa, jos me emme ole hyväksyneet ja ottaneet vastaan Jeesuksen veren kautta tullutta anteeksi antamusta. Jeesuksen veren pesu. Ja nyt kun me päätämme tätä tilaisuutta tässä, niin me rukoilemme. Me pyydämme Jumalan pyhän hengen eheyttävää, parantavaa kosketusta ja voimaa. Se on se, joka parantaa haavoja. Se on se lähde, joka on avattu, niin kuin siellä sanotaan,
kaikkien syntiä ja saataisuutta vastaan. Jeesuksen Kristuksen, Jumalan pojan veressä on niin ihmeellinen voima, että sitä ei voi järjellä vastaanottaa. Se täytyy ottaa uskossa, uskon kautta vastaan, mitä Raamattu sanoo. Jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi, niin sinä pelastut. Uskot, että Jeesus on noussut kuolesta, sinunkin tähtisi, niin sinä pelastut. Ja tämä eheyttävä ja parantava ihmeellinen muutos alkaa sen kautta. Kiitos Jumalalle. Nyt me rukoilemme ja kiitämme Jumalaa hänen ihmeellisestä sanastansa. Herra, me kiitämme ja ylistämme sinua siitä, että tänä iltana me olemme saaneet tulla sinun sanasi äärelle. Kiitos täällä Keravan City-seurakunnassa. Vaikuttaa tänä iltana sinun pyhä henkesi voima ja läsnäolo. Ja kiitos, että sinun palvelijana sinä sanoikin julistaa jokaiselle, joka tulee sinun eteesi ja huutaa avuksesi, avuksensa Herran nimeä hädän päivänä. Niin sinä olet luvannut kääntyä hänen puoleensa ja auttaa häntä ja nostaa hänet ylös. Nosta hänet ylös toivottomuuden tilasta, katkaise hänen kahleensa, anna hänen kokea syntien anteeksi saaminen ja parantuminen sinun siipiesi alla. Kiitos, että Jeesuksen Kristuksen, Jumalan pojan veri, puhdistaa vieläkin kaikesta synnistä ja vääryydestä. Kiitos, että hänen haavensa kautta, kun sinä olit ristiinnaulittu ja haavoitettuna siellä, sinä huusit, että kaikki on täytetty, niin sen kautta tänä iltana meille tulee myös terveys, tulee eheytyminen sielun haavoihin, jota on lyöty, ja tällaiseen kapinaan, johon ihmiset ovat tänään antautuneet, niin sinulla on parantava voima. Kiitos, että sinun ristin sanoma voi parantaa Suomen kansan haavan. Isien ja äidien väliset ja lasten väliset suhteet, se alkaa Herra sieltä Kolkatalta tämän parantavan työn. Kun me käännemme koko sydämestämme kansana Jumalan kasvojen eteen ja tunnustamme, syntimme sinun edessäsi, että me olemme pois poikenneet, me olemme olleet tottelemattomia sinun sanasi edessä, niin Herra, sinä annat parantavan armosi tulla sanasi lupauksen mukaan, sinä voit parantaa Suomen maan ja Euroopan maat, ja kiitos, että nämä myrskyt, tuulet ja pilvet voivat väistyä vieläkin Jeesuksen Kristuksen nimessä. Me tulemme niitä vastaan Jeesuksen nasaretilaisen nimessä. Kaikkia sieluvihollisen suunnitelmia Suomen kansan tuhoamiseksi ja Euroopan maiden tuhoamiseksi. Ja me sidomme tämän koronaviruksen myöskin tämän pandemian kirouksen. Herra, sä olet senkin voittanut. Sanasi mukaan kulkutauditkin väistyvät sinun nimessäsi. Kaikki rutto väistyy sinun nimessäsi, Jeesus. Kiitos, että sinä olet vieläkin Herra, meidän parantajamme. Ja me saamme julistaa täyttä vapautta kaikilla alueilla. Kiitos, että sinä olet täällä meidän keskellä, pyhän henkesi kautta. Aamen.